Morjesta, se on Semppu 213 täällä taas ja tää on se päivä, kun mä läpästää jumperia tai mä siinä. Ja mä eilen kaverille Niklolle sanoin, että mä läpäsen videolla jumperin ja tai mä siinä. Niin nyt mä sit läpästää ne. Hyvin tää nyt näyttää menevän. Mut toivottavasti ei mene yhtään vaikeammaksi. No sehän meni nyt ihan kuralle. Ja 70% on saanut tästä tasosta. Kun mä tossa heräsin, niin vähän vetelin tätä tasoa. Mutta nyt kun tätä ottaa videolle, niin sit tää ei mene niinku läpi. Mut muuten menis. Voi hitsi. Kyllä mä vielä nyt tän läpäsen. Kannattaa katsoa tää geometri tässä nyt sit normaalilla nopeudella. Koska mä puhun nyt aika paljon tässä, niin varsinkin nyt pelin aikana. No niin, nyt päästään. No niin. Mitäs nyt? Mitäs pojat sanoo tähän? Meikä vetäs jumperin. Jumperi 100%. Ja nyt mä vedän Time Machinen, joka on vedetty jo 92%. Ja sekin kyllä menee läpi. Nää on tätä, kun aloittaa tätä tasoa, niin yleensä tässä alkuvaiheessa tulee niitä enempi niitä kuolemia.
Nyt mä yritän keskittyä, niin mä en nyt kauheasti puhu. Ja tätä pystyn nopeuttamaankaan tätä videoa, jos mä laitan ensiesityksen, niin... Noniin. Mut sen jälkeen kyllä pystyy nopeuttaa. No nyt tää taas mä yhtään hyvin. Oho. Tää oli tällainen homma, että... Noi on paha, kun toi menee toi... Noi piikit menee väärinpäin ja alkaa pelaamaan väärinpäin. Ja sit se on vielä kolmen piikki. Niin se on kyllä aika paha. Siis niinkö ihan oikeesti. Mutta eiköhän tää läpi mene. Ja suosittelen katsomaan normaalilla nopeudella. Hyvin menee, hyvin menee. Jes, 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 jes. Nyt ollaan. Huhhuh. Yes, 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 yes. Oh. Yes, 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 yes. Tai mä sinne jumperi vedetty. Oho. Jos vielä tuon next stepin vetäis, niin olisiko sit corner? Olisiko sit corner? Oisko corner? Oisko corner? Mitä?
Nyt tulee kohta mun lempikohta. Nyt. Hei! Entä tää tuo X-steppi nyt väliin? Kun jumppari ja taimasin on kuitenkin nyt vedetty, niin muistakahan tilata meikäläinen ne lemppu 213 ja pistäkää se kello päälle, että saatte ne ilmoitukset ja jakakaa näitä videoita kavereille ja ystäville ja kaikille tuntemattomille sieltä Discordin puolella ja sitten muissakin palveluissa ja niin poispäin. Ja muistakaa tilata myös Niklo, hän on hyvä ystäväni ja tekee hyviä videoita ja tilatkaa myös hän. Mutta se oli Emppu 213 ja täältä tähän, se olisi morjes.